oskulle, niin tuli lökölemään tuohon viereen. Tuli tuulettelemaan itseään. Se oli äsken mammiskelmassa tuo sohvalla. Ei kun siinä parvekkeella. Nyt otetaan elämästä kaikki ilo irti. Pehmeällä sohvalla mammitaan. Tässä joutuu itse istumaan helvetin pienellä sohvalla, kun se makailee tossa noin. No, se on pääasia, että koiralla on kaikki asiat hyvin. Te voi itse vaikka istua päällensä tuossa kovalla lattialla, mutta... Vai mitä uskoo?